Semmonen customer support ticketin jouduin lähettämään Esolle tai Zenimaxille, mikä se nyt on, mikä tekee tämän peli. Mä halusin saada Crown Storen giftingin takas käyttöön. Laitas musiikki pois. Nyt keskitytään vain ja ainoastaan tähän vitun paskaan. Murger Joined. Terve. Mä rakeen striimissäni, ei kellekään. Mä en pysty giftaan tossa pelissä. Siis mitä tossa pelissä voi giftata? Mennäs tänne pelin sisään, mä näytän. Mä pystyn normaalisti tradeemaan ihmisille. Mä pystyn kävelemään noiden luokse, painaan F ja ehdottaan tradeen. Mä pystyn tradeen heidän kanssa normaalisti. Mä pystyn painaan äätä, menen käytännössä sitä mailing-systeemiin. Mä voin lähettää niinku tästä esimerkkinä. Lähetetään vaikka treasure mappi Jennylle. Tyyny kebab. Tosta noin. Mä pystyn lähettämään tavaroita in-gameissä. Vittu, sinne meni. Mutta mä en pysty meneen tänne in-game storeen, missä asioita ostetaan crowneilla, joka on maksullinen currency, mitä mä oon saanut tämän pelin aikana. Niin mä en pysty vittu tänne meneen ja täältä giftaamaan asioita. Kun mä yritän giftata niitä, esimerkiksi jos mä haluaisin giftaa tän, niin se sanoo, että giftin locked, sit jos mä menen more info, niin sit se käytännössä sanoo, että lähetä tämmönen supporttiketti, blä blä blä. Joo? Ei mitään. Mä lähetin sen supporttiketin, ja olin sillään, että mä haluan ostaa mun vaimolleni ton DLCn, että me päästään pelaamaan DLC-dungioneita. Koska meidän molempien Best in Slot Geari löytyy yhdestä DLC-dungionista, että hei, mä haluan ostaa se hänelle. Niin ne sanoo mulle, että your account must show consistent gameplay activity. Mä oon pelannut tätä sen jälkeen, kun mä aloitin keskimäärin 9 tuntia päivässä. Mä pelaan samojen ihmisten kanssa, kenen kanssa mä pelasin ennen sitä taukoa, niin mä en vittu kykene ymmärtämään, että niinku, et mä voisin kuvitella, että tää Crown Trade-kielto ilman supporttikettiä on olemassa sen takia, että sun accountia ei varasteta ja sulta lähde kaikki sun crowneja. Mutta mikä vitun pointti siinä on, että niinku, selvästi mun accountti ei ole varastettu. Mä oon valmis lähettämään heille niinku, kuvan mun henkkareista tai mitä tahansa. Niin se, että mä en ole ollut joko tarpeeksi consistent gameplay activity, eli mä en ole pelannut tarpeeksi, tai että mä oon aktiivinen jossain in-game ESO-communityssä. Ihan niin kuin vittu, ihmisillä ei voisi olla kavereita tämän pelin vitun ulkopuolella. Se on mörppi. Niin! Mikä ei, vitu... Ei saa olla sitten tässä oli mun reaktio asiaan. Ja nyt mä odottelen heidän vastausta. Koska jos mä oon pelannut, mikä tää on, 9 tuntia päivässä sen jälkeen, kun mä oon aloittanut tän, niin mä väitän joka päivä. Niin mä väitän, että se on aika vitun consistent. Mitä mä nyt netistä katselen, niin vähintään kuukausi pitää. No, mitä vittua mä teen sen, mikä tää on, kuukauden ennen sitä, jossa kaikki geari, mitä mä haluan, tai mitä me tarvitaan, on vittu sen paywallin takana, mitä mä en pysty ostamaan sille toiselle henkilölle, koska mitä olla konsistent. Vittu mörppi. Mut se pointti, se vittu... Hei. Niin kyllä mä tiedän, mitä sä tarkoitat ja miksi toi vituttaa, mut tiedäksä, kun mä mietin sitä tämän pelin ostamista, niin mä luin tällaisia asioita netistä, ja se niinku laski mun innostusta ostaa tää peli aika vitun huomattavasti. Mikä sua, mitä sä luit netistä, mikä laski? Muun muassa juurikin tällaiset asiat. Niin. Tän pelin monetisaatio on hyvin vitun jutkuilua ja takaperäistä.